Joo, terve taas täällä The Lapiomies-kanavalla. Mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä sain 54 tilaajaa. Vittu, että kuohuu. Ei pysty kallistaa yhdellä kädellä. Siinä meidän tupakkaa. Mutta joo. 54 tilaajaa. Aivan vitun mahtavaa. Vielä kun sais sen 100 täyteen, niin tulisi se spessuvideo. Ja siinä spessuvideossa mä ajattelin, jos ei kukaan vielä tiennyt, ostan kalan tai 2 jopa 3 kalaa. Tein niistä videon, missä juon yhden niistä tommoisessa tuopissa tai ehkä isommassa 0,5 litran tuopissa. Et se olisi sitten se mun 100 tilaajan special video. Mut se varmaan, jos tulee ennen 100 tilaajaa, niin se tulee varmaan tossa toukokuun alussa tai jossain siinä välissä. Et kun mä saan rahaa sitten seuraavan kerran. Mut sitten jotain haasteita. Ehdottakaa jotain haasteita. Mutta ei mitään kanelihaasteita tai tommoisia peruspaskoja. Jotain erikoisempia. Esimerkiksi vaikka valkosipulihaaste. Syö yksi valkosipuli. Siinä on joku 15-20 kynttä. Semmoisen mä voisin tehdä kyllä. No niin joo, katsotaan tätä samalla. Niin. Mikä muokkausohjelma olisi hyvä? Koska mä oon Windows Movie Makeria käyttänyt tossa nyt hetki aikaa. Mut se on osoittautunut ihan vitun paskaksi, koska mä en pysty edes 2 videoa yhdistää yhdeksi. Koska se kuva pysähtyy tämmöiseksi vammaiseksi ilmeeksi. Ja sitten se jatkuu vasta seuraavan kerran siitä se videokuva ja ääni, kun alkaa seuraava video. Mikä olisi hyvä muokkausohjelma, jos te tiedätte. Laittakaa tohon noin kommentti. Hyvästä muokkausohjelmasta. Voi varettaa tai mitä tahansa. Joku hyvä. Nyt on saatu toi kaljakin pikkuhiljaa tähän takas. Ja joo, tänään on hyvä dokauspäivä, vaikka on himassa, koska ei ole kutsuttu mihinkään. Koska 54 vitun tilaajaa. Aivan vitun mahtavaa. Kiitoksia niistä. Mä lopetan tämän videon tähän, koska muuten se tulee liian pitkä, koska mä en vielä voi muokkaa näitä. Lapiomies kuittaa. Peace. Rauhaa.